kokeillaan testi nyt sitten tänne vähän pimeämpää. Kuinka se kuvaa tullaan. Voisi sitten laittaa vaikka otsavalon. Otsavalon päälle. Toi pistetään kiinni. Siellä on pakkanen tulossa, niin akut ja muuto otettu pois. Tää on viety lämpöisen. Käydään jokirannassa. Pakkanen kiristyy, mutta kyllä toivottavasti tulee aika kova pakkanen tää jääkestää kiinni. Se on voimakonen. Lainavekot. Lassin lainavekot. Sitten täältä pitkospuille. On käynyt täällä jo tänään. Jäljistäkin näkee. Siinä on meikäläisen moraali. Kyllä rupee vesi oleen korkealla täällä vaan. Niin se on aina. Suolla kun ollaan. Tää on sitä ihan sitä itteensä eli suota. Ei paljon puut kasvu. Kitu kasvuu siellä kaikki. Tuolla on lampi jossain hyvin pimeässä varmaan. Ei näy kameraa varmaan. No niin. Ei oo ilveksen jälkiä nyt. Se on varmaan jossain toisissa reissuissa, kun yleensä se on täällä pyörin. Joo. Pikkusen on vesi noussut. Eikä voi olla vähän aikaa. En tiedä näkyykö sinne kameraa. Tässä on joki. Tonne päin se virtaa. Mutta korkealla se vaan on. Eikä nörkkiä. Jollain videolla, tai siinä on joku video mulla siinä, niin tästä se on kuvattu se. Onko se saukko vai mikä se nyt sitten on. Sekään ei näkynyt muutamaan vuoteen. Nostanut kytkintä. Niin. Ei se taas enää paljon tarvitse, kun lähtee kalikat liikenteeseen. Niin sanotusti. Pakkanen on tosiaan kiristynyt. Nyt on jo 3 jotain.
oli äsken ja päivällä oli, aamulla oli plussaa varmaan 4 astetta. Kelpas kiristyvää. Ihan hyvä, jos tuo tie vaikka jäätys, niin ei tarvitsisi uida sen kanssa siellä niin syvällä sen ton auton kanssa. Siinä on kai mäntysään takkiinsa aika hyvin. Täällä oli kesällä kivat käärmepileetähän. Niitä oli viime kesänä niin helkkaristi kaiken maan liaraa liikenteessä. Rantakäärme ja kyy ja vaskitsa veteli tossa peräkanaa. Ja sammakot. Vähän rupee rapina kuuluu, että kyllä se pakkanen kiristyy. Tää on kyllä tää on ihan täyttä lillua perkele. Tääkin on vielä hyvä. Joissain kohdissa on ihan lillo sitten. No, toivottavasti sen. Sinne uppos. Joo. Ei siinä mitään. Se oli jokirannan käynti. Katsotaan sitten onnistuuko tää kuvaaminen niin sanotusti pimeässä. Millähän tää sammuu?